Hoipa vaan hei kaikki, Sairetto ja Venäläinen Fox. täällä taas. Ja, me käytiin tänään katsomassa sellainen leffa kuin DreamWorksin. Turpa. Kyllä. Jee. Yeah. Niin tosiaankin se oli... Molemmat oltiin vähän sellainen, niin että aluksi, että okei, että miksi me mentiin kattoo tää? Tai miksi, oliko me oikeesti menossa kattoo tää? Kun me ajateltiin, eikö sä sanonut tyyliin, että se pelkäsit, että se olisi niin kuin tyyliin autot, mut etanoilla. Joo, että ite en tykkää hirveästi autosleffoista. On ihan kivoja ja hauskoja, mutta ei ne mitenkään jännittäviä tai hyvin ylitse hyviä ole, mutta nimen pelkästään on ne etanat. Niin hän kutsuu sitä oikeastaan etanat. Ja toi, no, nyt alkuun sanoin, että mä ainakin itse yllätyin ihan sairaan positiivisesti, että se niin kun se mainostettu saa sen niin ralliautoelokuvana, mutta se niin keskittyy enemmän niihin etanoihin, niihin hahmoihin. Jos se otti pelkästään niin etanoihin, niin se keskittyy niihin etanoihin. Vähän sen. Mut joo, tosiaan mäkin yllätyin tosi paljon, että se oli paljon parempi mitä minä odotin. Ja sille, että minusta oli kiva se, että ne oli niinku, hahmot oli tosi hyviä, huumori oli tosi parasta siinä. Joo, kyllä. Että siinä ei ollut siinä niinku mitään pahistakaan ollut. Joo, se oli... niin koska se oli sellainen, että siinä vaan oli se... Niinku, se juoni oli vaan se, että se päähahmo, mikä se oli? Turpo. Niin, mutta eikö se ollut, siis se oikein nimi oli Teo? Teo oli, joku semmonen. Joo. Niin ne niin kun elää tällaista normaalia etanoiden elämää, eli syö ja lajittelee ihmisperheen tomaatteja. Koska kukaan muu ei huolehdi niistä. No niin, näköjään. Ja sitten tää Teo, eli se päähahmo, kun sitä tulee myöhemmin Turbo, niin hän katselee, kun hän haluaa olla nopea ja hän haluaa olla rallikuski ja tällainen, mutta koska hän on pieni etana, niin ei voi mitään. Ja sitten kun se oli semmonen joku ranskalainen, mä oletan, että se oli ranskalaisaksentti, kun ne aksentit oli... Kun me käytiin katsoa se siis suomiduppina, ja ne aksentit on sellaiset, että niistä ei saa mitään selvää, mitä vittua ne on. Ainoa se, mikä huomaan, että se on aksentti. Niin... Sitten on oletettavasti ranskalainen rallikuski nimeltä Gas, joka koko ajan niinku painottaa sitä, kun hän on niinku, koska hän on niinku maailman paras tämmönen niinku rallikuski, niin hän painottaa sitä, että niinku unelmat ovat niinku tehty toteutettaviksi ja niinku ei tai niinku, miten se oli, että miten se joku oli, että ei ole unelmaa liian suurta ja unelmoitsijaa liian pientä. Ja sitten se Teo sanoi, hän puhuu kuin suoraan minulle ja saatti ihan innoissaan. Ja sitten erään päivänä tää Teo sitten joutuu vahingossa jonnekin turbomoottoriin ja saa sieltä hänen DNAnsa mutatoituu ja hänestä tulee sitten niinku puoliksi ralliauto. Kirjaimellisesti. Siis sillä tulee takavalot. Ja sillä se oli radio aina sille. Juu, se oli hauska mitä ne teki sillä konseptilla. Ja sit niinku, ja se juoni on sitä, että se vaan niinku katsotaan, että niinku hei, täällä etanalla on niinku turbo, tai niinku siitä tuli niinku se on niinku turbomoottori ja kulkee ihan saatana lujaa. Et mitä siitä voisi seurata? Et se on mun mielestä ihan hauskaa. Niinku, kun ne oli niinku, täytyy sanoa, että ne on ollut ihan saatanan kekseliäitä tossa, koska mä en olettanut yhtään noin hyvää elokuvaa niin kuin ideasta, että joo, tää on etana, jos tulee ralliauto. Sitten, what? Ei voi seurata mitään hyvää, paitsi lasten elokuvaa, joka aina on ok-tasoa. Mutta toi oli hyvä. Oli. Ja tosiaankin sit koko se leffa ja mulla oli vaan semmonen ollut, että okei, että nyt tää... kun se... siis siinä käy sellainen, että se aluksi on niinku, siis se alkaa sitten Teo on semmonen niinku, niin just tämmönen työläisetana. Ja sit se niinku alkaa, sit se pikkuhiljaa niinku kapuaa niinku, kuuluisuudessa ja julkisuudessa ylöspäin. Et aluksi on niiden etanoiden keskuudessa semmonen, kun siellä on muita niitä rallietanoita, joilla ei oo supervoimia, mutta ne on ihan sairaan siistejä, kun niillä on asennetta.
On, ja sitten niillä on kaikkia vempaimia, millä ne aina liikkuu paikasta toiseen. Se on ihan sairaan siistiä. Ja sitten se Turbo on niinku niiden keskuudessa ihan sairaan suosittu. Sitten se on sen lähipiiri, kun ne pitää ihmiset pitää semmosia etanakisoja niinku vapaa-aikanansa. Ja se on semmoinen tosi epäsuosittu pieni semmoinen semmoinen pieni ostoskeskus, se ei juurikaan käy ketään. Ne pitää sitten siellä niitä etanoita. Ja sitten ne ihmiset alkaa olla innoissaan siitä Turbosta. Ja sitten pikkuhiljaa se alkaa saamaan yhä enemmän suosiota. Ja loppujen lopuksi se pääsee kilpailemaan sitä Gassia vastaan, jota se Turbo on ihaillut. Niin pääsee niinku sitä vastaan tuollaisessa jossain rallikisassa. Ja se on niinku se juoni. Ja tuli sit suosiojutusta mieleen, että se on aivan mahtava se läppä, kun se miten Turbosta tulee kuuluisa. Yksi pikkupoika kuvaa kännykkäkameralla sitä, kun Turbo kiitää siitä ohi. Sitten on sellainen, niin se oli joku harjoitus, joku lämmittely ja tällainen. Sitten kuvaa sitä ja sitten se vaan huutaa, että ei itse, näittekö te? Toi etana on tosi nopea. Ja sit tulee niinku viral video ja sitten tulee semmonen musiikkikohtaus, jos näytetään, kun niinku porukat kattoo niinku YouTubesta tyyliin sitä Turbo-videota. Ja sit joku on tehnyt siitä jäätävän dubstep-remixiä. Se soisi jotain 1,5 minuuttia tyyliin. Kun katsoo sitä videota, että joku on mukaan tehnyt siitä videoja tällä, että se oli jotenkin niinku, että niinku, sit kun siinä näytetään niitä tyyppejä, jotka kattoo ihan innoissa sitä videoa, ja sitten on sellainen, vittu tää on siisti. Niinku, että siinä pilkataan vähän. Tää vähän niinku heitettiin niinku tän YouTube-kulttuurin kustannuksella näitä juttuja, että se oli tosi hauskaa. Kato kuinka monta. Juu. Ja ääninäyttely oli mun mielestä kans niinku tosi hyvä. Ja mä tykkäsin etenkin kans siitä leffan niinku sitä tyylistä. Siis se niinku visuaalinen puoli. Et se oli niinkun se sopi siihen. Ja sit se mitä mekin puhuttiin sen leffan jälkeen siitä, että ne etanat oli kaikki niinku tosi persoonallisen näköisiä. Jep. Et ne oli niinku helposti tunnistettavissa just, että niinku, jos ne olisi mustavalkoisena, ne tunnistaisi paljon niinku tosi helposti niinku toisistaan. Niinku niiden ruumiin rakenteet ja esimerkiksi niinku silmät ja kaikki niinku on ihan niinku erinäköisiä. Mutta ei niinku pelkästään ulkonäön puolesta, että ihan niinku niiden luonteet ja kaikki niinku oli tosi erilaisia. Ja ne ei ollut mitenkään, minun mielestä ainakaan mitenkään kliseisiä tai niinku mitenkään ärsyttäviä ei ollut. Että kaikki oli ihan niinku hyviä minun mielestä. Jep. Ja mä tykkäsin jotenkin niistä etanoista. Ne etanot oli huippuja. Et siinä oli niinku pari sellaista, tai kun siinä on just se siistien etanoiden, siis kun siinä on kun siinä on just niitä muita etanoja, jotka haluaa ralliautoja. Ja siis se on niinku, kun yhdessä vaiheessa, kun Turbo on ainut niistä etanoista, joilla on niinku se, että pystyy niinku menee nopeasti ja supervoimat. Niin sit se haastaa sit niinku, se vähän niinku on semmoinen koppava osa, että hei, ette te pärjää mulle, että te ootte niinku ihan, te ootte niinku tyylin, teillä ei oo tilillä katetta, koska etanoilla ei ole tilejä. Kyllä, tollaista läppää sinne heitettiin. Niin sitten Turbo haastaa ne niinku tällaiseen kilpailuun. Ja nämä niinku nämä erikoiskyvyttömät etanat voittaa, koska niillä on niinku semmonen selkeä, niinku, koska niillä on niin paljon niinku sitä tahdonvoimaa ja sitä asennetta, että ne käyttää niinku, kun Turbo menee maat pitkin, niin ne meneekin kun niillä on semmoset, kaikki semmoset ihmeen, mä en tiedä miksi niitä kutsutaan, kun autoissa on perässä semmonen, jossain ralliautoissa on semmoset ihmeen siivekkeet tai sellaiset. Niillä on semmoset siivekkeet sen kuorissa ja sitten ne niinku menee tollaseen niinku sähköpiuhan kautta, niin ne grindaa niinku siinä. Sitten sillä yhdellä oli niinku tollasesta jäätelöpuikosta tehty semmonen skeittilauta, jolla se meni sitten, se on sairaasti. Se oli söpöä. Joo, ja ne etanahahmot, joita siinä oli, niin oli se Jukka Rasilan näyttelemä se semmoinen musta etana. Se oli ihan hullu. Se oli siisti. Mutta se oli asennetta, se oli niinku, kun ne kaikki oli silti niinku
hyvätahtoisia keskenään. Ne niinku tuki koko ajan sitä Turboa siinä ja se niinku kunnioitti sitä niinku ystävänä ja kaverina. Kukaan ei ollut kertaan niinku mitenkään kateellinen tai mitään. Ne ihaili sitä. Et se oli niinku... Sinänsä se on ihmeellistä, kun olettaisi just, että joku niistä etanoista on, että vitun Turbo. Niin kuin mä olisin just olettanut, että just se Jukka Rasilan hahmo siinä, se musta etana, se olisi ollut just se, että hän on niinku se lauman johtaja, että hänen pitää olla se ykkönen siellä. Että olisi olettanut, että okei, se nyt varmaan kohta silleen, että muha tuhoan Turbon, minkä mainen tai jotain tämmöistä, että hänestä tulisi. Mutta ei, kaikki on niinku hyviä ystäviä niinku alusta keskikohdasta loppuun. Niin, koska ne siistit etanat tulee tyyli vasta leffan ensimmäisen kolmanneksen jälkeen. Ja mitä muut? Sitten siinä oli se mikä se joku Luisu vai mikä se? Meinaatko se jollain sen noppa kaudella? Ei se joka Luisu koko kaiken. Siis se kun se esitteli itse, joo mä oon Luisu, sit se teki... Siis se harottavat siinä. Joo. Niin se sinertävä, niin se ei oikein tehnyt mitään. Se vaan niinku oli tavallaan siinä. Sitten siinä oli se oli se, jolla oli ne karvanopat, se on se karvanoppa juttu. Siinä alkuperäisessä enkukielisessä versiossa, niin sitä näytteli kuulemma Snoop Dogg. Yes. Sitten se oli semmonen kauhean, niinku, se oli semmonen, no, ei mitään, hei jäbä, ihan kaikki on hyvin, joo. Sitten se vaan menee saatti. Sitten on siistiä, kun se teki se liikkui, kun se oli semmonen tosi hoikka ja laiha etana, niin sitten se liikkui semmoisella aaltoilevalla. Juuri näin. Ja sitten kun se pystyi menemään saatti hidastetusti ja sitten se, ja se tiesi musiikista tosi paljon. Ja sitten oli se naisetana. Se oli ihan hyvä hahmo minun mielestä, mutta siinä ei ollut niinku paljonkaan kanskaan. Ei, siinä ei ollut kauheasti persoonallisuutta. Siis sen persona ei päässyt mitenkään. Hänen persoonallisuutensa oli se, että hän on nainen. Ja sitten siinä tulee semmoinen omituinen romanssi tän naisetanan ja Turbon välille, vaan naisetanan ja Turbon veljen välille. Ja tää Turbon veli on koko ajan niinku, koko se leffa ja semmoinen, että Turbo, että tää on ihan typerää, tai Teo, tää on ihan typerää, että sä et oo mikään Turbo, että sä et oo mikään vitu ralliauto, että sä oot etana, sä oot vittu etana, että sä pystyt tähän. Ja mut sit siinä, niinku, että se niinku suurimman osa leffaa niinku kiukuttelee täällä Teolle. Ja silti niinku se tyttö, ja sit se on vielä semmonen ylipainoinen etana tyyli, että se on semmonen tosi leveä ja iso. Ja siis se, mä muistan onko se Jess vai mikä se, kumminkin joku Jess tai joku sellainen oli siis sen turboveli, ja se on semmoinen vähän leveämpi, isompi, kokoisempi etana, niin, ja se äksyilee aika paljon niin kuin ennen sitä loppua, kun se kokee aikamoisen hahmokehityksen siinä. Niin silti siitä huolimatta se naisetana on siitä ihan niinku läpillä, että joo, että susta tulee mun poikaystävä, moro! Sitten mitä vittua sä tarkoitat? Niin se on aika kummallinen se romanssi, kun siinä ei näytä kertaakaan, että ne olisi niinku keskustellut toistensa kanssa. Ja se ei oikein vaikuta siltä, että ne olisi mitään samanlaisia mielenkiinton kohteita. Että olisi heti olettaa, että okei, Turbo ja se nainen, ne menee varmaan yhteen. Kun yleensä se on, että päähenkilö ja naishahmo menee yleensä yhteen. Mutta sitten tämä oli vähän yllättävämpää, että veli saakin sitten sen tyttöystävän. Vaikka ne ei kyllä mitenkään keskustellut toisensa kanssa. Off-screen? Olisi ollut hyvä, jos lopussa olisi, että meillä on babyjä. Niin. Sitten pikkuetanoita. Sitä! Voi. Mut se oli ihanaa, kun sitä Turbon veliä luultiin koko ajan naiseksi. Juu, siis siinä oli koko ajan että mitä ihmettä. Sä ajattelit, että joo, et sä oot varmaan tyttöitä. No mitä vittua? Sit se vaan huutaa siellä. Mitä vittua? Mä en oo mikään naiseta. Mutta ylipäätään, jos tästä veljestä puhutaan, niin minusta se oli hyvä hahmo. Se oli. Niin vaikka se actioni koko ajan siellä tälleen, niin että hän on oikeassa, mutta sitten loppujen lopuksi se selviää sitten, että mikä nyt oikein tunteensa sen takia, että miksi hän ei halua, että Turbo on tässä rallikilpailussa mukana. Koska se välittää sitä veljestään tosi paljon. Et se on että se luo että se kun aluksi se antaa ymmärtää, että se veli vaan vittuilaksoo ja sitten, että tää on ihan typerä idea, että joku rallijuttu, että mitä vittua, että ei, mitä tästä vaan tosiaankin, että se välittää veljestään. Sitten
Etkö mitä muita etänahahmoja? Ai niin! Se. Valkoinen, oliko se valkea varjo? Siis, se oli semmonen ihan saatanan iso valkoinen etana, joka... Sillä ei ole mitään muuta persoonallisuutta kuin se, että aina niinku, se saatti valkea varjo ja sit se vetäytyi niinku varjoihin. Niinku, sulle aivan mahtaa, kun se esittäytyi, kun ne kaikki niinku ne rallietanat esittäytyi sillä turbolle, ja sit ne esittäytyi kaikki sitten kai coolisti ja niin sit se valkea varjo oli vasta, minä olen valkea varjo. Ja sit se niinku tuli sieltä niinku varjoista, sitten se turbo sitten, okei, mistä se nimi tulee? Sitten, sillä minä olen niin nopea. Minä olen nopea kuin varjo. Sitten se turbo sitten, kun ei varjot toimi sieltä, varjot itseään ei ole nopeita. Et jos se asia, joka varjos on, niin sit liikkuu nopeasti, niin sit se niinku... Sit se varjokin liikkuu nopeasti. Sitten se vasta valkea varjo. Ja sitten vetäytyy varjoihin. Sitten turvaa sitten, tyyppi mä näen yhä sut. Sitten valkea varjo. Sitten se aina ilmeisesti on random kohti. Se on just se hauskinta osuus. Tyyli yksi kohtakin oli semmonen, että se... kun Turbo odottaa veljensä kanssa, että saako se osallistua siihen rallikilpailuun sitä Gasia vastaan, niin sitten Turbo sitten niinku, että ole kiltti ja sano kyllä. Sitten se veli on sitten ole kiltti ja sano ei. Sitten valkea varjo sitten valkea varjo ja vetäytyy sinne tuoliin varjoon. Sitten kaksi muuta, mitä hittoa kattoo vaan silleen. Se on mahtavaa. Ja... Sitten se oli yleensä se iso etanahan se oli aina, että jos niiden muiden etanoiden piti liikkua jonnekin, se oli aina jossain korkealla ja hyppäsi aina semmoiseen katapultin tapaiseen juttuun, joo, että kyllä. ne muut etanalle sitten. Et se oli. Ja sit sit kans se, mistä mä tykkäsin, oli ne ihmishahmot siinä. Se miten ne, koska että miten ne luotti siihen, kun se joka Turbon omistaja ja manageri on tämmönen, se on semmonen tako, tai joku meksikolainen, espanjalainen, kun mä en saa siitä aksentista selvää, kumminkin tämmönen joku tako-tyyppi, niin, ja sit, joka pitää isoveljensä kanssa tällaista takopuotia. Ja sitten siinä ympärillä on se epäsuosittu kauppakeskus. Ja siinä on sitten mekaanikko nainen. Se oli ihan... Niistä ei kauheasti niitä persoonallisuuksia nähnyt, mutta sen huomasin, että ne oli tosi ystävällisiä, kilttejä ihmisiä. Yep. Ja yhteistyöhaluisia. Niillä oli semmoinen oma jenginsä siinä, tai semmoinen porukka. Sitten on se... se oli hauska se harrastuspuodin, jos on kaikki pienoismalleja tällaisia, niin sen omistaja, se oli aika siisti hahmo. Ja sit se semmonen vanha, tyylin tämmittainen, semmonen vanha tätihenkilö, joka silloin on joku kynsisalonki tai jotain. Ja se oli nainen se hahmo ihan selvästi, mutta sitä ääni näytteli käsittääkseni mies. Se kuulosti kyllä Se kuulosti ihan mieltä. Mä voisin, että me molemmat vaan repeiltiin, kun kuultiin se ääni eka kerran. Mitä vittua? Se oli hyviä repliikkejä vielä, sitten kun se oli se miesääni, niin se sopii vaan jotenkin se huumorin kannalta. Sitten se... ja sitten ne veljet oli kans ne veljet oli kans, ne takoveljekset. Ja ne oli kans siis se oli vähän Turbon ja sitten hänen veljensä ihmisversiot tietyllä tavalla. Mut ei ne tietenkään ollut sellaisia copy-paste-hahmoja, että se oli että just tää... Että se oli että Turbo ja sitten tää hänen managerinsa, niin olivat sellaiset, heillä on semmoinen hulluja ideoita, että sillä takomiehelle tulee koko ajan kaikki hulluja ideoita, että miten he vois saada nämä heidän ravintolansa suositummaksi. Ja nyt hän oli saanut kaikkien näiden vuosien jälkeen sen, että hän saisi
rallietanalla tehtyä niinku niin se isoveli pitäisi sitä ihan hulluna. Ja ja sitten taas Turbolla oli se, että se haluaa olla ralliauto, niin se hänen veljensä pitää sitä sitten taas hulluna. Mutta toisaalta sitten se veli, siis se Tako-tyypin isoveli, se taas enemmänkin oli huolissaan siitä raha-asiasta, kuin taas siitä, että hänen niin kuin, veljensä siitä. Mutta huomasi, että kyllä hän välittää veljestään. Että tyyli esimerkiksi ne oli riidelleet just ja sitten se menee tekemään itsellensä takoja, siis se isoveli. Ja sitten se oli valmistanut se pikkuveljelle kumminkin, niin kuin, että hei, et tuu nyt syömään, että ihan turhaan me riidellään. Että se on niinku... Se oli kiva se niiden yhteishenki siihen. Ne kaikki tuki niinku toisiansa. Meillä on näköjään 3 minuuttia aikaa tässä. Ui ei. Joo. Mut se oli just hyvä silleen, että se, kun me oli oletettu Turboleffa olisi vähän niinku ötökän elämää. Että se oli niinku, että ötökät ihmisinä tai jotain tämmöistä, että ötököitte elämää. Että ihmisiä ei niinku näkyisi ollenkaan koko leffassa. Joo. Ja sit niin, että tietotaalet, tai sitten sitä, että ne on vaan niinku niitä etanoiden välisiä kilpailuja. Joo, mä olin kans odottanut sitä. Sitten kans siisti hahmo oli se pahis, se kuortenmurskaaja. Se sellainen gangsta pikkupoika, jolla oli 3-pyöräinen pyörä ja sit se aina meni hyönteisten päähän. Sitten se oli kauhean pahis siellä ja Turbo hakkaa se 1-0 sit kun se saa ne voimansa. Siinä oli tosi paljon hyviä sivuhahmoja. Mut joo, koska muisti on rajattua ja tällaista, niin me otan nyt... Me oltiin just niinku pääsemässä vauhtiin tyyliin sitten. Mut niin. Et siis mä ainakin annan sille thumbs upin ja oikeesti suosittelen käymään katsomassa sitä. Ja näköjään Enkkudupis on siinä Mustanetan roolissa on Samuel L. Jackson. Joo. Et sinänsä haluaisin myös niinku nähdä se, kun Jukka Rasilakin sopii hyvin siihen rooliin, kun se oli sellainen kauhean hullu. Mut joo, et paljon paremmin mitä oletin, et suosittelen. Kyllä kannattaa käydä katsoa. Edes kerran. Onko sun mitään jo loppusanoja siihen vielä? Ne hidasteet oli ihan niin. Kyllä. Siinä oli hidasteita, jotka muistuttivat Beyond Two Soulsia, ostakaa tämä peli!